drop, we'll drop on you. Press it up, oh, press up, oh yeah, press it up, we'll drop on you. Are you there? Oh, wait, gosh. Selkeästi kutsussa, että mitä virallista osuutta ei tule olemaan. Pienikin puhe on virallinen osuus. Käydään paljon aikaa. No joo, totta kai. Onhan pakko hiltyä. Ja sanoa, että on hienoa, että päästiin paikan päälle. Joulukuun 3. päivä 1993 The 69 Eyes Day Jusa. Ketkä olivat paikalla? Ei voi muistaa. Kaksi. Joo, no ei, nuoret ei silloin pääsykään vielä. Tanssipaikku. Sitten seuraava ilta voit sitten vittu olemaan heti! No ei, sitäkään sanot. Mä itse asiassa halusin tiivistää tällä, että mä en puu Joni Joutavi tässä. Tähän muuten puhut ihan vituutti. No joo, se, mä tein sen, mitä me ollaan semifinaalissa pyritty 18 vuoden aikana toteuttamaan, eli let the music do the talking. Ja mä menen tänne. Kyllä mä joraan, kyllä mä laulan, jos siinä on pakko, mutta en mä ala mitään rykineen puheita pitämään. Kiitos! Ja nyt mä haluan kuulla pari biisi. Me on maksanut mun liksa. Tuu tänne. Kiitos!
kiitoksia ja tuota ilmankuukua se, että multa voi kysyä lisää drinkkilippuja samoin Villeltä. Turkku Ville, kysykää vaan. Pannaan 12:30 välipilkku, koska me joudutaan sitten yhdistyä diskoon. Lähdetään sitten me aikuistiimistä jollekin aivan muualle, mutta tota, vielä kerran kiitoksia. Hyvät tästä herrat, the mighty Valkyrians!